Oppitunti 1. Varaukset etukäteen. Oletko varannut majoituksesi matkaa varten? Kyllä, tein sen etukäteen, se on aina turvallisempaa näin. Hyvää pohdintaa. Se auttaa välttämään viime hetken ongelmia. Täsmälleen. Lisäksi se antaa minulle mielenrauhaa. Millaisen paikan valitsit? Lousin viihtyisän pienen hotellin rannan läheltä. Se kuulostaa täydelliseltä rentoutumiseen. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan näkymistä huoneestani. Olen innoissani puolestasi, kuulostaa unelmalta. Oppitunti 2. Päivitykset ja saadot. Oletko valmis lähettämään asiakirjan takaisin? Kyllä, minun täytyy vain tehdä muutama saato ensin. Se on fiksua. On tärkeää saada se oikein. Teisin. Haluan varmistaa, että kaikki on taidellista. Kun sinulla on päivitetty versio, tarkistan sen. Kuulostaa hyvältä. Lähetan sen sinulle pian. Hienoa. Yhteistyö johtaa aina parempiin tuloksiin. Olen samaa mieltä. Tiimityö tekee kaiken eron. Odotan innolla lopullista tuotetta. Oppitunti 3. Taiteelliset tunteet. Oletko koskaan huomannut, kuinka taide voi herättää syviä tunteita? Teisin. Taiteella on ainutlaatuinen tapa saada meidät tuntemaan yhteyttä. Kyllä, se voi tuoda mieleen muistoja tai luoda uusia tunteita. Olen samaa mieltä. Yksi maalaus voi kertoa tarinan, joka koskettaa monia. On kiehtovaa, kuinka värit ja muodot vaikuttavat tunteisiimme. Ehdottomasti. Jotkut värit voivat saada meidät tuntemaan olonsa onnelliseksi, kun taas toiset voivat tuntea surua. Siinä on taiteen taika. Se puhuu ilman sanoja. Täsmälleen. Onko sinulla suosikkikappale, joka inspiroi sinua? Kyllä, rakastan Van Goghin Starry Night-elokuvaa. Se kiehtoo minua aina. Oppitunti 4. Historiallinen saapuminen. Tiesitkö, että laivasto saapui vihdoin Botany Baylle 10. tammikuuta 1788? Se on mielenkiintoista. Mitä tapahtui myöhemmin siinä kuussa? He alkoivat perustaa siirtokuntaa sinne. Todella. Sen on täytynyt olla merkittävä hetki historiassa. Se oli. Se merkitsi brittien kolonisaation alkua Australiassa. Hämmästyttävää, kuinka yksi tapahtuma voi muuttaa kokonaisen alueen. Kyllä, ja vaikutukset näkyvät edelleen tänään. Haluaisin tietää lisää tuosta ajanjaksosta. Se on kiehtova aihe, jossa on monia tutkittavana olevia tasoja. Oppitunti 5. Älykkäät ateriat. Täysin. Tehdään tällä viikolla ostokset fiksusti ja tehdään maukkaita aterioita. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Mitä reseptejä sinulla on mielessä? Ajattelen terveellisiä salaatteja ja perunoita. Hieno idea. Ne valmistuvat nopeasti ja ovat erittäin herkullisia. Täsmälleen. Lisäksi ne auttavat meitä pysymään terveinä. Onko sinulla suosikki ainesosa lisättäväksi? Rakastan avokadon lisäämistä, se tekee kaikesta kermaisemman. Nam. Avokado on niin monipuolinen ja ravitseva. Se todella on.
Tehdään lista ennen kuin lähdemme ostoksille. Oppitunti 6. Ostoslista. Mukava. Löysitkö kaiken listaltasi? Melkein kaikki. En löytänyt tuoretta basilikaa. Se on valitettavaa. Tuoreet yrtit todella lisäävät makua. Tiedän. Täytyy ehkä myöhemmin katsoa toiseen kauppaan. Hyvä idea. Se on sen arvoista noiden makujen takia. Kyllä, se on. Onko sinulla kaikki mitä tarvitset? Kyllä, mutta haluan silti etsiä välipaloja. Välipalat ovat välttämättömiä. Mitä aiot hankkia? Ehkä pähkinöitä ja kuivattuja hedelmiä terveelliseen muksuun. Oppitunti 7. Kaupan ostokset. Oletko harkinnut käydä tutustumassa paikallisiin käytettyjen tavaroiden liikkeisiin? Minulla on. Heillä on usein ainutlaatuisia loutoja. Täsmälleen. Voit löytää todella upeita esineitä. Lisäksi on ympäristöystävällisempaa kaittaa asioita uudelleen. Ehdottomasti. Se on win-win tilanne. Onko sinulla suosikkikauppaa? Kyllä, keskustassa on upeita vintage-vaatteita. Se kuulostaa hauskalta. Rakastan vintage-tyylejä. Sinun pitäisi tulla kanssani ensi kerralla. Oppitunti 8. Suklaaostokset. Minun täytyy myös ostaa suklaata perheelleni. Oi, täältä löytyy monenlaista suklaata. Se on täydellinen. He rakastavat kokeilla uusia makuja. Kyllä, ja se on mukava lahja heille. Onko sinulla suosikkisuklaa? Rakastan tummaa suklaata, se on niin rikas ja herkullinen. Tumma suklaa on hienoa. Pidän kuitenkin mieluummin maitosuklaata. Molemmat maistuvat. Etsitään hyviä merkkejä. Hieno idea. Olen varma, että löydämme jotain hämmästyttävää. Oppitunti 9. Viisumivaatimukset. Oletko tutkinut kunkin maan viisumivaatimuksia? Kyllä, se voi joskus olla melko monimutkaista. Tiedän. Eri maissa on erilaiset säännöt. Täsmälleen. On tärkeää tehdä tutkimustietosi ennen matkaa. Täysin. Et halua yllätyksiä lentokentällä. Oikein. On parempi valmistautua. Oletko matkustanut moniin maihin? Muutama, mutta haluan tutkia lisää. Sama täällä. Matkustaminen avaa monia mahdollisuuksia. Oppitunti 10. Jännittäviä kokemuksia. Kyllä oli hieno kokemus. Toivottavasti ensi kerralla voittaa. Se olisi hämmästyttävää. Voitto tuo kaikki yhteen. Täsmälleen. Jännitys pelin aikana on vertaansa vailla. Ja sen jälkeiset juhlat ovat niin hauskoja. Kyllä. Se luo kestäviä muistoja kaikille mukana oleville. Aiotteko mennä seuraavaan otteluun? Tietenkin. En kaipaisi sitä mistään. Liityn joukkoosi.
Yhdessä on aina hauskempaa. Ehdottomasti. Kannustetaan tiimiämme. Oppitunti 11. Rakkaus läpi vuosien. Voitko uskoa, että he ovat olleet naimisissa yli 50 vuotta? Se on hammastyttävää. Mikä mielestäsi pitää avioliiton vahvana niin pitkään? Mielestäni kyse on viestinnästä ja tuesta. Kyllä, he todella auttavat toisiaan vaikeina aikoina. Täsmälleen. Myös vastuiden jakaminen on tärkeää. Oikein. Ja hauskanpito yhdessä auttaa paljon. Ehdottomasti. Se tuo heidät lähemmäksi ja luo upeita muistoja. Muistoista puheen ollen, mitkä ovat mielestäsi heidän suosikkihetkensä? Lyön vetoa, että ne ovat yksinkertaisia, kuten perheillallisia ja lomia. Oppitunti 12. Kulttuuriset mukautukset. Oliko kulttuuritapoja, joihin sinun piti sopeutua? Kyllä, minun piti opetella riisumaan kengät ennen kuin menin koteihin. Se on suuri muutos. Oliko se sinun mielestäsi vaikeaa? Aluksi, mutta nyt se tuntuu luonnolliselta. On mielenkiintoista, miten tavat voivat vaihdella niin paljon. Teisin. Olen myös oppinut tervehtimään ihmisiä eri tavalla. Kuten halaus tai kädenpuristus. Kyllä. On kiva tietää, mitä odottaa. Se tekee sosiaalisesta kanssakäymisestä paljon helpompaa, eikö niin? Oppitunti 13. Merenrantaunelmia. Mitä mieltä olet merenrantamökin ostamisesta? Hieno idea. Voisimme rentoutua meren rannalla. Kyllä, kuvittele herääväsi aaltojen ääneen. Se kuulostaa rauhalliselta. Rakastan rantaa. Minä myös. Voisimme käydä kävelyllä joka aamu. Ja nautitaan auringonlaskuista yhdessä illalla. Se olisi täydellinen pakopaikka. Ehdottomasti. Lisäksi voisimme kutsua ystäviä kylään. Kuvittele, että sinulla on grillaus ja kokko. Oppitunti 14. Tulevaisuuden rakentaminen. On tärkeää luoda mahdollisuuksia parempaan elämään. Kyllä, jokainen ansaitsee mahdollisuuden menestyä. Tulevaisuuden rakentaminen vaatii kovaa työtä ja omistautumista. Teisin. Voimme auttaa toisiamme matkan varrella. Ystävien ja perheen kannustus vaikuttaa. Kyllä. Se antaa ihmisille voimaa jatkaa. Yhdessä voimme voittaa haasteita. Kyse on yhteisöstä ja tuesta. Täsmälleen. Vahva yhteisö johtaa valoisampaan tulevaisuuteen. Oppitunti 15. Uusi alku. He muuttivat Bradfordiin, Ontarioon, Kanadaan. Se kuulostaa suurelta muutokselta. Kuinka heille kävi? Luulen, että he nauttivat tilavasta ja mukavasta talosta. Uusi koti voi olla uusi alku, eikö niin? Kyllä. Se antaa ihmisille mahdollisuuden rakentaa uusia muistoja. Ja tutustu eri kulttuuriin. Täsmälleen. Se avaa ovia uusille kokemuksille. Rakastan sitä, että muutto voi tuoda uusia mahdollisuuksia.
Voi olla jännittävää löytää uusi paikka. Oppitunti 16. Modernit mukavuudet. Kuvittele eläväsi paikassa, jossa on ilmainen wifi. Se olisi hienoa. Ja jos paikan päällä on kuntosali, vielä parempi. Kyllä. Kunnossa pysyminen on tärkeää varsinkin kiireisen elämäntavan yhteydessä. Lisäksi se säästää aikaa, kun kaikki on lähellä. Täsmälleen. Mukavuus helpottaa elämää. Ja se kannustaa myös terveisiin elämäntapoihin. Totta. Meillä olisi kaikki mitä tarvitsemme. Kuulostaa taiteelliselta elämäntilanteelta. Pidetään se mielessä tulevaisuutta ajatellen. Oppitunti 17. Lautat ja matkailu. Oletko koskaan matkustanut lautalla vesistön yli? Kyllä. Oli hauskaa ja jännittävää. Ne todella auttavat ihmisiä matkustamaan helposti. Teisin. Lautat ovat loistava tapa nähdä kauniit nakimat. Ja ne yhdistävät eri paikat yhteen. Kyllä, se on kuin miniseikkailu. Rakastan sitä, kuinka ne mahdollistavat tutkimisen. Täsmälleen. Se tekee matkustamisesta mieleenpainuvamman. Meidän pitäisi pian suunnitella matkalautalla. Oppitunti 18. Taiteelliset ilmaisut. Odotan innolla, että pääsen keskustelemaan kanssasi teoksista. Minä myös. Taiteella on monia merkityksiä. Jokainen kappale kertoo ainutlaatuisen tarinan, eikö niin? Kyllä, ja se heijastaa taiteilijan tunteita ja ajatuksia. Rakastan sitä, kuinka taide voi yhdistää ihmisiä. Teisin. Se tuo esiin tunteita ja ajatuksia. Ja se inspiroi luovuutta muissa. Siinä on taiteen kauneus. Sillä ei ole rajoja. Tutkitaan yhdessä lisää taidetta. Oppitunti 19. Polut rauhaan. Sodan jälkeen kumpikaan osapuoli ei voittanut. Kyllä kustannukset jatkoivat kasvuaan. Niinpä he päättivät, että rauha oli tarpeen. On tärkeää löytää yhteinen sävel. Täysin. Rauha johtaa paranemiseen ja jälleenrakentamiseen. Kyllä, ja se mahdollistaa yhteistyön. Maat voivat kasvaa vahvoiksi yhdessä konfliktien jälkeen. Se vaatii ponnistelua kaikilta mukana olevilta. Mutta se on sen arvoista paremman tulevaisuuden vuoksi. Oppitunti 20. Mahdollisuudet edessä. Kuulostaa mahtavalta tilaisuudelta toisessa kaupungissa. Kyllä, en malta odottaa, että pääsen tutkimaan. Se voi olla merkittävä askel urallasi. Ehdottomasti. Olen innoissani mahdollisuuksista. Tärkeät tapaamiset voivat johtaa loistaviin yhteyksiin. Kyllä, verkostoituminen on kasvun kannalta elintärkeää. Uskon, että teet siellä upeita asioita. Kiitos. Toivon saavani siitä kaiken irti. Muista vain nauttia matkasta matkan varrella. Oppitunti 20. Aamusuunnitelmat. Entä huomenna aamulla 9? Se kuulostaa taiteelliselta. Onko se sinulle katevaa? Kyllä, olen valmis.
Mistä meidän pitäisi keskustella? Mielestäni meidän pitäisi käydä läpi projektin yksityiskohdat. Hieno idea. On tärkeää olla hyvin valmistautunut. Teisin. Onko sinulla kaikki mitä tarvitsemme? Kyllä, tuon muistiinpanot ja esityksen. Fantastinen. Odotan sitä innolla. Minä myös. Nähdään huomenna 9. Oppitunti 22. Ammatillinen kasvu. Se on vaikuttavaa. Onko vinkkejä ammatilliseen kasvuun? Kyllä, verkostoituminen on todella tärkeää urakehityksen kannalta. Olen samaa mieltä. Uusien ihmisten tapaaminen avaa mahdollisuuksia. Ja jatkuva oppiminen parantaa myös taitoja. Ehdottomasti. Verkkokurssit voivat olla erittäin hyödyllisiä. Olen myös huomannut, että palautteen hakeminen on hyödyllistä. Hieno pointti. Se auttaa meitä ymmärtämään vahvuutemme ja heikkoutemme. Kyllä, ja se osoittaa halukkuutemme kehittyä. Jaetaan resursseja auttaaksemme toisiamme kasvamaan. Oppitunti 23. Taloudelliset haasteet. Korruptio voi vahingoittaa maan taloutta. Esimerkiksi jos yritysten on maksettava lahjuksia harjoittaakseen liiketoimintaa. Täsmälleen. Se luo epäoikeudenmukaiset markkinat kaikille. Kyllä, ja se estää rehellisiä yrityksiä menestymästä. Korruptio vaikuttaa myös julkisiin palveluihin ja luottamukseen. Teisin. Se voi johtaa sosiaalisiin levottomuuksiin. Tarvitsemme avoimuutta luodaksemme terveen talouden. Kyllä, se on välttämätöntä kehitykselle ja edistymiselle. Yhdessä voimme ajaa positiivista muutosta. Oppitunti 24. Ruoanlaittokorvikkeet. No, en löytänyt tuoretta basilikaa, joten jouduin tyytymään kuivattuun. Se on hyvä vaihtoehto. Kuivatut yrtit voivat myös lisätä makua. Totta. Se ei ole sama, mutta toimii silti. Täsmälleen. Joskus on pakko improvisoida keittiössä. Mitä ruokaa teet siitä? Valmistan pastakastiketta. Entä sinä? Teen pizzaa. Kuivattu basilika täydentää sitä mukavasti. Se kuulostaa herkulliselta. Vaihdetaan reseptejä myöhemmin. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan kastikettasi. Oppitunti 25. Varausten tekeminen. Haluaisin tehdä varauksen, kiitos. Tietenkin. Saanko nimesi varausta varten? Se on Smithin alla. Onko sinulla yksityiskohdat? Kyllä, näen sen taalla. Mihin aikaan aiot saapua? Olemme paikalla 7. Teidellinen. Kuinka monta ihmistä tulee mukaan? Meitä tulee 4. Hienoa. Poutasi on valmis. Kiitos. Odotamme sitä innolla. Oppitunti 26. Tuotantosuhteet. Se loukkasi sekä heidän sisältöään että keskinäistä suhdettaan.
Kyllä, se voi häiritä tuotannon tasapainoa. Täsmälleen. Terveet ihmissuhteet ovat välttämättömiä menestymiselle. Kun viestintä katkeaa, myös yhteistyö katkeaa. Täysin. On tärkeää ylläpitää avointa dialogia. Ja varmista, että jokainen tuntee olevansa arvostettu prosessissa. Kyllä. Näin rakennamme vahvan joukkueen. Yhdessä selviämme kaikista haasteista. Ehdottomasti. Jatkakaamme toisten tukemista. Oppitunti 27. Meluiset talot. Oletko koskaan kuullut outoja ääniä kotonasi? Kyllä. Olen kuullut vanhempieni nauravan ja sanovan, että kaikista taloista kuuluu ääntä. Se on totta. Joskus se on vain tuuli tai putket. Täsmälleen. Se voi kuitenkin olla hieman pelottavaa jolla. Olen samaa mieltä. Ihmettelen aina, mikä se voisi olla. Joskus ajattelen, että se on haamu. Se on hauska ajatus. Mutta se on luultavasti vain talon ratkaisu. Kyllä, minusta tuntuu paremmalta, kun ajattelen sitä. On mielenkiintoista, kuinka taloilla on omat äänensä. Eikö? Se tekee jokaisesta kodista ainutlaatuisen. Oppitunti 28. Ostosvalinnat. Tykkäätkö ostaa kenkiä? Kyllä, meillä on niitä kaiken kokoisina. Hienoa. Otan parin mustana ja sinisenä. Nuo värit ovat tyylikkäitä. Millaista pidät? Rakastan tennareita mukavuuden vuoksi. Entä sinä? Pidän enemmän saappaista, ne käy kaiken kanssa. Se on totta. Saappaat voivat olla erittäin monipuolisia. Oikein. Lisäksi ne sopivat hyvin sadepäiviin. Teisin. Onko sinulla suosikkiparia? Kyllä, mustat nahkasaappaani. Ne näyttävät hyvältä kaiken kanssa. Oppitunti 29. Lentojen muutokset. Kuinka pitkä lentosi on? 2 tuntia. Onko mahdollista päästä aikaisemmalle lennolle? Joskus ne sallivat muutokset pientä maksua vastaan. Se olisi hienoa. Haluaisin saapua aikaisemmin. On aina mukavaa saada ylimääräistä aikaa kohteessa. Täsmälleen. Matkustatko usein? Kyllä, yritän matkustaa aina kun mahdollista. Se on mahtavaa. Rakastan uusien paikkojen tutkimista. Sama täällä. Matkustaminen on yksi suosikkiharrastuksistani. Oppitunti 30. Pienten tekstien lukeminen. Pidätkö lukemisesta? Kyllä minä. Mutta et louda yhtään kirjoja, jotka olisivat tarpeeksi pieniä luettavaksi. Se on totta. Joskus kamppailen pienten fonttien kanssa. Luen yleensä pilleripullon takaosan, jos en louda muuta. Haha. Se on luova tapa viettää aikaa. Kyse on siitä parhaan hyödyn saamisesta, eikö niin? Täsmälleen. Jokaisella pienellä on merkitystä. Pitäisi varmaan hankkia suurennuslasi noita pieniä tekstejä varten. Se auttaisi ehdottomasti.
Oppitunti 31. Talvihuvi. Mitä tykkäät tehdä talvella? Sisareni ja minä teemme lumienkeleitä. Se kuulostaa hauskalta. Rakastan myös sen tekemistä. Heitämme myös toisiamme lumipalloja. Klassista talven iloa. Rakennatko lumiukkoja? Kyllä, teemme. Se on aina kilpailu. Se kuulostaa jännittävältä. Kumpi voittaa useammin? Minusta se on aika tasaista. Meillä molemmilla on taitomme. Se on mahtavaa. Talvi on parasta aikaa hauskanpitoon. Oppitunti 32. Bandimuistoja. On hauskaa, kuinka jotkut ihmiset, jotka tunsin bändistä, ovat edelleen paikalla. Todella. Pidätkö heihin edelleen yhteyttä? Joskus. Jaamme vanhoja tarinoita ja nauramme hyvistä ajoista. Se kuulostaa niin nostalgiselta. Mitä kaipaat eniten noista päivistä? Live-esitysten energiaa. Se oli sähköinen. Voin kuvitella. Onko sinulla koskaan ollut suosikkipaikka? Kyllä, pienillä klubeilla oli erityinen tunnelma. Kaikki tunsivat olevansa yhteydessä toisiinsa. Se on hammastyttävää. Rakastan intiimejä esityksiä. Ne tuntuvat niin henkilökohtaisilta. Täsmälleen. Voit nähdä yleisön reaktiot läheltä. Oppitunti 33. Joulun alkuperä. Tarina joulun yhdistämisestä on varsin monimutkainen. Lion vetoa. Mikä on sinulle mielenkiintoisin osa? Eri kulttuureista peräisin olevien perinteiden yhdistelmä on kiehtovaa. Kyllä. Kuten kuinka joulupukista tuli antamisen symboli. Oikein. Ja yhteys Pyhään Nikolaukseen on todella siistiä. On hammastyttävää, kuinka tarinat kehittyvät ajan myötä. Täysin. Jokainen perinne lisää lomaan ainutlaatuisen maun. Ja koristeet. Ne vaihtelevat niin paljon eri puolilla maailmaa. Kyllä. Tykkään nähdä erilaisia tyylejä ja värejä. Oppitunti 34. Tuomariston käsittely. Asiakkaan syyllisyys voi todella riippua vain yhdestä valamiehistöstä. Se on totta. Yksi pito voi muuttaa kaiken. Kyllä, on kiehtovaa, miten dynamiikka toimii tuomaristossa. Miten se vaikuttaa kokeen lopputulokseen? Jos yksikin valamiehistö epäilee syyllisyyttä, syytetyllä on mahdollisuus. Sen täytyy olla stressaavaa syyttäjälle. Se on. Heidän on vakuutettava kaikki ilman epäilystäkään. Ja tunteilla voi todella olla osansa siinä. Täsmälleen. Henkilökohtaiset uskomukset voivat vaikuttaa päätöksiin. Oppitunti 35. Työpaikkaviestintä. Työpaikalla selkeä viestintä on tärkeää. Olen samaa mieltä. Se auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Kyllä, ammattitaito on todella tärkeää joukkueen dynamiikkaan. Miten varmistat tehokkaan viestinnän? Yritän aina olla selkeä ja ytimekäs viesteissäni. Se on hieno lähestymistapa. Entä palaute? Avoin palaute auttaa luomaan positiivista ilmapiiriä. Teisin.
se kannustaa kasvuun ja paranemiseen. Ja se rakentaa luottamusta myös kollegoiden keskuudessa. Oppitunti 36. Lailliset oikeudet. Mitä mieltä olet habeas corpuksen idean mukaan? Mielestäni se on tärkeää oikeuksiemme suojelemiseksi. Kyllä, poliisi ei voi pidättää henkilöä liian pitkään ilman syytä. Täsmälleen. Se on perusoikeudellinen periaate. Se takaa oikeudenmukaisuuden oikeusjärjestelmässä. Teisin. Jokainen ansaitsee oikeudenmukaisen kohtelun. Olen samaa mieltä. Näiden oikeuksien ymmärtäminen on välttämätöntä. Kyllä, se auttaa meitä pysymään ajan tasalla ja voimaantuneina. Tieto on valtaa. Oppitunti 37. Lentokenttäkohtaus. Hei, odotatko ketään lentokentällä? Ei, minä matkustan tänään. Voitko auttaa? Varma. Mihin tarvitset apua? Yritän löytää porttini. Voin auttaa sinua etsimään sen kartalta. Se olisi hienoa. Kiitos. Ei hätää. Lentokentät voivat olla hämmentäviä. Kyllä, ne todella voivat olla. Etsitään se yhdessä. Oppitunti 38. Ostosvinkkejä. Tällä kertaa etsin arkivaatteita. Siinä tapauksessa sinun kannattaa kokeilla denimiä. Denim on aina hyvä valinta. Kyllä, se on monipuolinen ja mukava. Mitä tyyliä suosittelet? Ehkä farkut ja kiva paita. Kuulostaa täydelliseltä arkipäivään. Lisäksi voit pukea sen ylös tai alas. Täsmälleen. Tarkistan sen ehdottomasti. Oppitunti 39. Säätarkastus. Onko jotain muuta, mitä meidän pitäisi tarkistaa ennen lähtöä? Kyllä, meidän pitäisi ehdottomasti tarkistaa saa. Toivottavasti ulkona on mukavaa. Haluan nauttia päivästä. Minä myös. Aurinkoinen päivä olisi teidellinen. Mitä jos sataa? Sitten pitäisi varmaan tuoda sateenvarjo. Se on totta. Parempi katsoa kuin katua. Täsmälleen. Katson nyt ennusteen. Hieno idea. En malta odottaa, millainen sää tulee olemaan. Oppitunti 40. Hauska kuntoilu. Rakastan kardiovaskulaarista kuntoa urheilemalla. Se on hienoa. Mistä urheilulajeista pidät? Pidän todella tenniksestä ja jalkapallosta. Nämä on hauskoja. Tanssi on myös hyvä harjoitus. Kyllä. Voimakas tanssi on loistava tapa pysyä kunnossa. Oletko kokeillut tanssitunteja? En vielä, mutta aion liittyä johonkin pian. Se kuulostaa jännittävältä. Se voi olla hauskaa. Ehdottomasti. Lisäksi se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä.